Terve, se on Kreivi Krapula tässä ja mä kuvasin tämän videon jo, mutta mä tajusin, että mä en osannut käyttää tuota OBS Studiota, niin mä en ollut äänittänyt ollenkaan tätä desktop-audiota tässä. Elikkä no, tänään mä haluaisin puhua sellaisesta musikaalisesta artistista, jonka nimi on Penton. Penton on semmonen pieni rap-artisti, joka on tehnyt musiikkia suomeksi ja englanniksi. Ja se on tehnyt vähän kaikenlaista. Se on tehnyt countrya ja vaikka ja mitä. Mutta viime aikoina Penton on mennyt hyvin erikoiseen suuntaan hänen musikaalisella alallaan. Ja minä haluaisin puhua siitä ja tuoda sitä vähän esille teille. Joo, eli tässä on Pentonin YouTube-kanava, eli Penton Help One More. Ja Pentonilla on tällä hetkellä tommonen joku brändäysjuttu menossa, missä hän haluaa brändätä itsensä sillä tavalla, että hän haluaa auttaa ihmisiä mielenterveysongelmien kanssa tai jotain sellaista, mikä on hieno ajatus kyllä. Ja sitä vastaan minulla ei ole mitään. Mutta lähdetään katsomaan näitä Pentonin uusimpia biisejä tästä viimeisen 2 kuukauden ajalta. Voidaan aloittaa vaikka tuolla Penton 12 biisillä, kun se on kuitenkin ensimmäinen näistä, mitä tässä on tullut. Elikkä, no, pistetään merkille, että miltä kuulostaa tuo naislaulaja tuossa kertosäkeessä. Kuulostaako se jotenkin erikoiselta? Täällä mä oon yrittänyt etsiä, mutta jostain kumman syystä, jostain erikoisesta syystä ei löydy mitään mainintaa siitä, kuka tässä kertosäkeessä on laulanut. Ja kommenteissa on myös kysytty, no nyt minä oon, tuossahan minä sen kerronkin, mutta ihmiset on kysynyt kommenteissa, että kuka laulaa tässä kertosäkeessä, mutta Penton on poistanut niitä kommentteja TikTokissa ja lopulta päätynyt sitten sillä tavalla, että niihin videoihin ei saa kommentoida, kun jotkut muutama tietty ihminen, jotka on varmaan jotain Pentonin ystäviä. Joo, siinä oli semmonen kertosää. Mun piti tää Penton topiikki käydä katsomassa äsken, kun mä kuvittelin, että jotain niitä biisejä puuttuu. Kun Pentonilla on ollut myös tapana poistaa niitä biisejä, se julkaisee niitä ja sit se poistaa ihan niinku noi Hello Putin biisit ja tämmöset, missä se niinku dissas niinku Putinia niissä biiseissä, oli vaan silleen, että tuu vaan Putin, meikä antaa sulle turpaa, jos tuut tänne Suomeen, mikä oli aika hassu ja harmi sinänsä, että niitä ei enää oo. Mut tää on nyt uusin, eli H2O. Baby, you are my H2O. Maybe I need you to stay afloat. I dry out if I let you go. You are the wave that brings me home. Tässä noissa muissa biiseissä aikaisemmissa niin kuulostaa siltä, että Penton on itse kirjoittanut ne niinku verset siinä, ne lyriiksit, mutta tässä toi jotenkin se Pentonin räppikohtakin kuulostaa jotenkin tosi robottimaiselta, jos näin voisi sanoa. Give up all my oxygen just to see you breathe once again. No need for somewhere else to flow, 'cause baby you're my H2O. To be honest, I was lost when I found you, like a ship without a harbor to sail down to, sailing without purpose, afraid I would drown. You made the deep waters feel like solid ground. Used to drift. Noi lainit, ne jotenkin kuulostaa niin AI-generoidulta, tekoälyn tuottamalta kuulostaa.
niinku noi harbor to sail down to, like a ship without a harbor to sail down to, sailing without purpose, afraid I would drown. You made the deep. Tuo varsinkin, toi on niinku ihan semmonen mun mielestä, ihan semmonen. Waters feel like solid ground. Used to drift through days like I'm made of mist. Now it's waves of you every time we kiss. I was really thinking but you got me through that time. Love ain't just a feeling, it's a formula for life. Baby, you are my H2O. Yeah. Mä epäilen, että tässä toi. Mä en voi sanoa mitään varmaksi, että Penttonen haastaa mua oikeuteen, mutta minun mielestä se kuulostaa siltä, että tässä on niinku kaikki. Se on kirjoitettu AI:lla. Toi kertosää AI:ta. Täälläkään ei missään näissä uusimmissa biiseissä niin ei mainita missään sitä, että kuka noissa kertosäkeissä laulaa ja tälleen. Näis kattoo noin. Eli 12 läheisteni puolesta. Siinäkin oli semmonen AI-kertsi Beautiful Mess ja sitten on toi H2O. Tää Beautiful Mess on kyllä ihan niinku ylivoimainen lemppari näistä. I don't know how to live, so I'm not that scared to die. I'm not sure that this will pass, even if I give it time. Mask my feelings when I'm out, break down when I get inside. Rain keeps falling from the sky, tears keep running as I cry. Mom, I'm sorry, I don't know if I can go on. That I'm losing even though I'm trying to hold on. I'm so sorry, I am causing you all this stress. Tää on niinku, kun tää kertsi droppaa, niin se on We all know that one homie. Kaikki tietää se yhden tyypin, joka fiilaisi tätä kertosäettä. Maybe one day I'll find beauty in this life of mess. I'm a beautiful mess, hiding my pain. Tää on just semmonen coworkeri. Onhan se on varmaan mitä niinku Pentton on yrittänyt tavoitella tällä biisillä. As I always do, well I guess everyone else is probably broken too. Mä en tiedä voiko tosta mennä enää niinku kornimmaksi. No one told us life would be this fucking hard. As kids we wanted to be athletes or astronauts. Joo, mutta tossa on noita niinku uusimpia biisejä. Ja nyt mennäänkin siihen Penttonin marketointistrategiaan näiden biisien kanssa, mikä marketointistrategiaa, mikä on niinku tämmöisten YouTube Shorts meemien postaaminen tai tämmöisten videoklippien kautta meemien postaaminen, missä soi vaan taustalla niinku se Penttonin AI-generoitu biisi. Nämä on vaan niinku varastettuja klippejä, mihin on laitettu AI:n tuottamaa musiikkia päälle. Ja mun mielestähän siis tommosessa, jos käyttää jossain kontentissa tekoälyä, niin eikö se mun mielestä se pitää mainita siinä, että siinä on käytetty tekoälyä siinä sen tekemisessä. Mutta nämä on niinku tämmösiä ihan niinku ihmeklippejä vaan. Jostain tämmöisestä comparing the next rank of everyday individuals to Formula One drivers. Niinku tommonen semmonen, jos sä oot semmosessa typerässä tilassa ja scrollaat, niin sit sä oot silleen, no joo, toihan voi olla ihan mielenkiintoinen juttu mitä katsoa. Mut sit se onkin, oikeesti se on Pentto, niin niinku tommonen mainos vaan. Ja sit jokaisessa on tää tap here to listen to the full song. Ja aina toi sininen sydän. Sekin on joku juttu, se sininen sydän. Nää on vaan niinku She beat the system. School starts at 9. That one guy who lives 100 meters away from school at 8:61. Tän meemin mä oon nähnyt niinku monta kertaa jo ennen tätä Pentton video. Tässä onkin jo 19 tykkäystä. Mutta
hauski asiahan tässä on se, että tässä on no esimerkiksi tää Pepsi-mainos, tyyliin tääkin. Tää ainakin tää käsikirjoitusjuttu, toi rengasjuttu, niin no tossa on toi American Dad-klippi, tossa on toi Gorilla, tossa on uudestaan toi käsikirjoitusjuttu, taas onkohan tässä tällainen niinku sykli, missä se postaa näitä, onko ne kaikki samassa järjestyksessä, mihin se meni taas, tossa on noin peräkkäin, se on muuten, se on aika lailla tommonen samanlainen sykli, missä noi kaikki videot on postattu. Joo. Tälleen kierrättää näitä samoja klippejä, varastettuja klippejä, ja sitten laittaa niihin semmoisen AI-generoidun biisin taustalle. Mä oon tosi pettynyt Penttoniin, koska silleen se on kuitenkin tehnyt vuosia jo musiikkia. Ei se ole ehkä ihan niinku mennyt mihinkään mainstreamiin, mutta sillä on kuitenkin ollut tälleen 20 000 näyttökertaa, 18 000, niinku monia kymmeniä tuhansia ja tälleen. Mut sitten tässä välissä on ollut paljon biisejä, mitä puuttuu täältä kanavalta, mikä harmittaa, koska nyt tässä se ei anna koko kuvaa tästä tarinasta, mikä tässä on niinku ollut meneillään. Mutta tää on kyllä niinku, tää on jo ala-arvoista Pentton. Mene takaisin, niinku, tee hyvää musiikkia taas. Koska nämä jotkut biisit, niinku vaikka tää Pari Bissee, vaikka toihan on suomennettu versio Shabuzin Abar-songista, toi on niinku se on täysin, siinä on sama niinku progressio, siinä on kertosäe, britke, säkeistöt, ne on kaikki samassa kohtaa tuossa biisissä, niinku melkein identtisellä melodialla, mutta kuitenkin siinä on niinku, se on tehty laadukkaasti, ja toi on oikeasti se, miten Suomessa kaikki musiikki tehdään silleen, että se on joku suomennettu versio jostain. Niin mieluummin edes jotain semmoista, koska nämä biisit, niin kuin tässä, tää laatu on tosi hyvä. Tälleen, jos panostais siihen, kun on selvästi mahdollisuus panostaa, niin miksi ei panostais? Miksi haluaa tehdä tämmöstä niinku AI-sloppia ja sitten postata vielä AI-sloppi, näitä shortseja vielä ihan hirveesti? Mä en vaan ymmärrä sitä. Ja mä oon kyllä oikeesti, mä oon pettynyt Penttoniin tässä vaiheessa ja se on vaan mitä mä halusin teille kertoa ja halusin kertoa tästä asiasta. Joo.